Moi. Mennäänkö syrjästä kauppa? Alkaa. Mennä. Tuu auto. Alkaa. Ei siihen. Alkaa jo, mä oon nyt ihan tästä. Väärä puoli. No heistä paskaa. No mennään. Alkaa. Ai joo. No. Mä katoin tässä sitten. No. Mennään. Sä oot surkea kuski. Mennään. Oot. No. Miks toi sun toinen lamppu katos? Se palo tuli sähkökatkos. Se oli kyllä aika surkea auto. Joo, mä Ja tiedän. vetona. Se on hetu. Joo. Kato nyt toi auto kyllä melkein asuu tuohon. Niin, vähän sytii. Tutka. Okei, me ollaan nyt tää kaupan. Noin. Okei. Okei. Noin. Oot sä valmis? Oho, meinasin vähän kaatu. Oho. Aha! Aha. Just tarkoittakin. Joo, onks sä valmis? Joo, mä tuun, mennään. No niin, mennään. Näin. Freeze, motherfucker! Anna mannit! Money! Noniin, kestää. Ota tästä! Okei, kiitos. Mennään, nopea hane. Jaksa. Go. Mä aitan. Saajat, Okei. koska en osaa ajaa enää. Joo. Se on siitä auto. Tää ruma. Ei ole. Toinen valvo. Me mennään tänne. Ei. Miksi ajat tänne? Koska mua huvittaa. Miksi ajat tänne? Miksi? Siksi. Hei, miksi? Alas autosta. Miksi? Seks. No seks. Näin. Noniin. Miksi? Teet sä mitä? No. Mä kyttä.